No niin, olemme tosi mielenkiintoisessa tilanteessa, eli tämä Yhteinen lapsi perheessä on jääkiekkoilija-kirja on syntynyt ja sen kunniaksi ja erityisesti haluaisin näille kirjailijoille nostaa tämän Marja-shotin, että onneksi olkoon, eikö niin? Ja tällä samalla avaamme sitten tämän julkistamistilaisuuden ja tuossa edes ohjelmaan asioihin, joita haluamme tässä valottaa, jotta kirja jotenkin ikään kuin tulisi lähemmäksi myös lukijoitaan ja ennen kaikkea teitä, jotka olette paikalla. Me olemme tilanteessa, jossa edessänne on kirja, jota voi sanoa, että se ei ole syntynyt suinkaan ihan vain sen takia, että yksi yllättäen ajattelemme, että pitäisi olla tällainen kirja. Aha, nämä alkaa parkkerata nyt tähän. Hyvä. Ja nyt mä otan johtoa täältä ja nostan samalla tämän tästä, niin mä pääsen itse tähän sivuun. Me olemme itse asiassa kaikki 3 tämän kirjan aikaansaajia. Minun nimeni on Kristiina Harju ja roolini tässä kirjan valmistamisessa on alussa ollut näkyvämpi ja vaikuttavampi, mutta sitten kun päästiin tosiasiaan eli jääkiekkoon, niin ymmärrettävästi meikäläinen siirtyi sivuun. Ihan muutama sana historiasta vaan. Tästä nyt on jokunen vuosi aikaa, kun Hanna, kollegani, olemme molemmat konsultteja ja coacheja, olimme keskustelemassa yhdessä jääkiekkoseurassa siitä, että mitähän annettavaa meillä olisi tälle seuralle. Ja siinä sen keskustelun yhteydessä kävi ilmi itse asiassa Peter Ahola huokaisi ja sanoi niin, että olisipa edes sellainen kirja, joka voisi auttaa vanhempia siinä työssä, jossa junioreita pitäisi voida edistää, junioreiden elämää pitäisi voida edistää. Ja siitä lähti liikkeelle tämän kirjan syntyminen. Nyt on todellakin tehty kirja, joka ei kerro niistä suurista mestareista pelkästään. Ne ovat hyviä kirjoja, ne ovat tarpeellisia kirjoja. Suomessakin niitä on viime aikoina julkaistu ja tänä syksynä näyttää tulevan jokunen vielä lisääkin. On nimenomaan kirja, joka on tehty niistä henkilöistä ja niille henkilöille, jotka ovat näiden mestareiden takana. Jotka ovat saaneet aikaiseksi ja saavat aikaiseksi sen, että syntyykö Suomeen lisää terveitä nuoria sosiaalisia ihmisiä, joiden yksi tämmöinen kasvun muoto on ollut jääkiekko. Ja sen lisäksi syntyykö lisää NHL-tähtiä, KHL-tähtiä tai tähtiä, jotka pelaavat eurooppalaisissa huippuliigoissa ja seuroissa. Olemme nimenomaan halunneet muistaa niitä henkilöitä, jotka ovat todella ratkaisevassa roolissa siinä, että näitä menestystarinoita tulee lisää. Yhtä hyvin todellakin sinne jääkiekkokaukaloihin kuin sitten suomalaiseen yhteiskuntaelämään. Me tarvitsemme nimenomaan sellaisia nuoria ihmisiä jatkossa, joiden taustana on terveitä harrastuksia, innostuneisuutta, kasvua sosiaalisuuteen ja ennen kaikkea myös kestämään tappioita, koska niitähän elämässä myös tulee. Muutamin sanoin avataan ensiksi tämän iltapäivän tämä pieni esittelyvaihe näillä kirjailijoilla. Te istutte siellä niin tyyreen näköisenä, että mä kuitenkin ottaisin kauhean mielelläni teidät seisomaan, jos sopii. Ja ensimmäiseksi Hanna. Ja sitten me voitaisiin mennä tässä kohdassa tähän, mutta ei peitetä nekaakaan. Ei. Joo. Ei. Hyvä. Hanna Kölhi, silloin kun tämä kirja alkoi hahmottua, niin yksi tärkeä asia, mikä tähän tuli mukaan heti sinun kauttasi, oli se, että tässä pitää olla jonkinlainen, sanonko nyt tieteellinen ote tai joku tutkimuksellinen ote. Liittyy varmasti sinun taustaasi ja sen takia kirjaa varten tehtiin suhteellisen laajamittainen tutkimus osoitettuna jääkiekkoa harrastavien lasten vanhemmille. Kerro hiukan siitä. Joo, todella kirjan tausta-aineistoksi tehtiin kysely 6-13-vuotiaiden jääkiekkoa harrastavien lasten vanhemmille. Vastauksia kertyi huimat 800
kappaletta. Ja niistä sitten yhteenveto löytyy totta kai tuolta kirjasta. Ja oli itse asiassa aika avartavaa ja myös huojentavaa huomata, että kirjan teemana on 4 koota. Me tiedetään kaikki 3 koota: kuljeta, kustanna, kannusta. Ja me lisättiin siihen 4. kasvata. Ja nämä 4 koota näkyy kyllä vanhempien elämässä ja tuli hyvin selkeästi myös esiin näissä vastauksissa. Itsekin pienen jääkiekkoilijan äitinä. Mikä tässä kirjassa sinulle tämän kirjan tekemisen prosessissa oli se, että jaksoit vielä ja joka tapauksessa tuntui siltä, että tämä on todella saatava aikaan? Joo, kyllähän kun ajatellaan, että kevättä 2013 elettiin silloin, kun kirja sai aiheen, niin 2 vuotta on pitkä aika. Oikeastaan se ymmärrys siitä koko jääkiekon elinkaaresta, siitä kun se innostus syttyy, kun se oma lapsi lähtee siihen kiekkoharrastukseen mukaan, aina siihen hetkeen, kun se harrastus loppuu. Ja ennen kaikkea vanhempana tietysti mua puhuttelee, ja kun teen lopettavien urheilijoiden kanssa töitä, niin se, että se on myös vanhemmalle moinen irtipäästön hetki, kun lapsi lopettaa syystä tai toisesta harrastamisen. Nimenomaan tämä teema on ehkä yksi niitä, jotka aina silloin tällöin vilahtelee erilaisissa haastatteluissa ja muissa. Eli että mitä sitten, kun se harrastus loppuu, tai peräti ura, suunnitelma, joka alun perin on ollut, ei kuitenkaan pääse toteutumaan. Toinen sellainen vähän, niin kuin, miten sanoisin, vähän kuuma aihe, mutta joka on varmasti nimenomaan vanhempien kannalta tärkeä aihe, ja voisin kuvitella, että siitä keskustellaan kyllä vanhempien kesken, on tämä vanhempien oma käyttäytyminen siellä hallissa. Joo, todella meidän perheeseen kuuluu 2 10-vuotiaista poikaa, jotka molemmat harrastaa jääkiekkoa ja vielä jalkapalloa harrastava tyttö. Ja täytyy sanoa, että hallilla kuulee monenlaista ja toivoisinkin, että tämä kirja avaisi vanhemmille uuden näkökulman siihen, että mikä se oikeasti se rooli minuna vanhempana on sen lapsen harrastuksen. Oonko mä sen harrastuksen mahdollistaja, oonko mä sen harrastuksen uhka? Ja miten mä omalla käyttäytymiselläni joko ruokin sitä innostusta tai sitten jopa pahimmassa tapauksessa saan sen innostuksen hiipumaan. Kiitos Hanna. Ja siirrytään J.P. Vuoriseen tässä kohdassa, toinen kirjailijamme. J.P. Vuorinen tuli todellakin tähän kirjaprojektiin mukaan vaiheessa, jossa 2 naista katsoi toisiaan ja totesi, että meidän jääkiekko-osaamisemme on joka tapauksessa aika rajallinen, vaikka intoa sinänsä oli ihan riittävästi. Ja muuta tietoa molemmilla toki, ainakin omasta mielestään. J.P., kun me löysimme sinut ihan, todellakin voi sanoa, että löysimme silloisen Jääkiekkoliiton toimitusjohtajan työhuoneesta. Mikä oli ensimmäinen ajatuksesi siitä, kun tulimme siihen eteen ja sanoimme, että voisitko sä lähteä kirjoittamaan meidän kanssamme kirjaa? No joo, se oli tosiaan SM-liigan toimitusjohtaja silloin, että Jääkiekkoliitto oli vähän aikaisemmin. No niinpä se meni. Joo, mulle tosiaan, niin mä lupasin, että kun mä tänään kerron, niin mä lähden 50 vuoden takaa. Ja se on vähän pitkä tarina varmaan sitten, mutta sanotaan, että kun mua pyydettiin tähän kirjaan, niin mä jotenkin palasin sen 50 vuoden taakse, kun mulle Tampereen Ilveksen edustajat löi lapun käteen ja sanoi, että tervetuloa harjoituksiin. Ja tamperelaisille aina sanotaan, että siellä synnytään Ilvekseen, Tapparaan tai aikaisemmin KVC. Mulle se tapahtui sillä, että lyötiin lappu käteen ja sitten musta tuli Ilves sen jälkeen. Ja mä muistelin niitä aikoja, kun mä olin juniori ja aloitin harrastaa ja mietin, että mitä se oli silloin, mitä se on tänään. Niin totta kai se oli kovin erilaista, mutta siinä on myös hyvin paljon samanlaisia asioita. Ja sitten tietysti nämä oli mulla edessä, kun mä isänä aloin valmentaa ja omat lapset alkoi harrastaa ja samanlaisia pohdintoja. Peli on muuttunut paljon, mutta kyllä ne niin kuin mitä liittyy tämmöiseen ihmisten väliseen vuorovaikutukseen ja kasvatukseen ja muuhun, niin kyllä ne on hyvin pitkälle samanlaisia asioita. Mulle tämä prosessi tarjosi sen mahdollisuuden reflektoida ja sparrata omaa käyttäytymistäni ja aikanaan ja sitä, miten vanhemmat käyttäytyy tänä päivänä, mitä asioita tulee ottaa huomioon ja mitä se vaikuttaa perheeseen ja muuhun. Eli mulle tämä on ollut erittäin antoisa projekti. Se, että on ollut
viimeiset vuodet kuitenkin huippukiekon kanssa enemmän tekemissä, niin mulle tämä on paluu juurille ja mua kiinnostaa tämä juniorikiekko ehdottomasti ja tässä on niin kuin kiva tehdä hommia lisääkin sitten taas jatkoa ajatellen ja siitä tässä lähdettiin mukaan ja meillä oli antoisa prosessi näiden rouvien kanssa ja se on siinä teidän käsissä toi kirja. Materiaalihan meillä oli paljon enemmän ja me Hannan kanssa itse asiassa kirjoitettiin varmaan toinen samanlainen kirja, mutta Kristiina veti henkseliä ylle koko ajan, niin siitä saatiin tiivis paketti sitten aikaiseksi ja tehdään sitä Hannan kanssa vaikka se seuraava kirja niistä lopuista materiaaleista. Joo, niin kuin tiedätte ehkä, niin kustannustoimittajan tehtävän tämmöinen yleismotto on Killing Your Darlings. Eli poistaa kaikki se, joka on sinänsä kivaa, mutta ei välttämättä liity ihan pääteemaan. JP, sä oot tilanteessa, jossa ei kestä kauaa, kun seuraava juniorin jääkiekkosarja Vuorisia on ilmeisesti pyrkimässä ainakin lähelle kaukalon reunaa. Mitä sä sanot tässä vaiheessa näille omille pojillesi siitä, että miten heidän olisi hyvä ohjata omia lapsiaan siihen jääkiekkoon niin, että se ihan oikeasti auttaisi, niin kuin alussa tuossa vähän mainostin, ei ainoastaan tähteyteen, vaan myös siihen yhteiskunnalliseen vahvuuteen, jota me tullaan tarvitsemaan nuorissa paljon? Joo, tämä mun vanhempi poikani on aina välillä sanonut, että sä olit niin negatiivinen aina, vaikka mä omasta mielestäni ollut yhtään negatiivinen, mutta kai mä olin niin innokas, että mä halusin opettaa ja auttaa sitten sitä kautta, että mä korjaan virheitä. Mutta kyllä mä sanoisin, että maltti on tärkeää ja ei saa olla isänä niin innostunut, että on niin kuin liian, pitää antaa aikaa sille kehittymiselle ja se tulee sieltä, jos on tullakseen, jos olosuhteet on oikeat niin, ja lahjakkuutta riittää ja intoa, niin sitten siinä on. Täälläkin on mukana sellaisia kavereita, jotka on menestynyt pelaajaurallaan ja tietää nämä asiat, mutta maltti on se, mitä mä niin kuin korostaisin tässä asiassa. Okay. Hyvä. Nyt teillä on kirja käytössänne. Miten aiotte jatkaa tämän kirjan kanssa? Nyt ihan molemmilta pyydän tässä kohdassa vastaus. Sen lisäksi, että tulee tämä toinen osa, jossa kustannustoimittaja on siirtynyt jo toisiin maisemiin. Miten tämä jatkuu sinun elämässäsi eteenpäin? Niin, kyllähän tämä varmasti jatkuu joka ikinen päivä äitinä tekemällä niitä tietoisia vanhemman valintoja ja toivottavasti meidän yhteistyönä päästään niin kuin tonne arkeen seuroihin käymään keskustelua ja herättämään kysymyksiä ja tarjoamaan tukea ja tietoa. Joo, mulle tämä on nyt tässä lyhyessä ajassa toinen kirja, jonka mä oon tehnyt tällainen kimpassa ja se on tietysti hyvä tapa tehdä kirjoja ja mulla on 4 kirjaa, joita mä voisin aloittaa ja nyt sitten täytyy miettiä mitä tekee. Tästä ei ole mitään tienaa, mutta tämä on kiva harrastus tämä kirjanteko. Mutta tietysti kun omakustanteinen kirja on tässä tapauksessa kyseessä, niin se ei ole vain se kirjan kirjoittaminen, vaan se on se koko markkinointi ja myynti hoidettava. Eli kyllä tässä on ihan riittävästi prosessia meillä hoitaa tämä kirja sillä tavalla kotiin, että ei ainakaan takkiin tule. Mutta tämä on ollut hienoa juttua ja tämä vaatii sellaisen tiimin kuitenkin ympärille, tekee niitä sitten yksin tai parina tai kolmikkona, niin kyllä siinä on oltava sitten ne taustat kunnossa, että ei sinne voi maailmalle ihan mitä tahansa tekstiä laittaa ja lapsuksiakin aina sattuu ja varmaan niitä tässäkin kirjassa sattunut, mutta kyllä mä ainakin muuten noin äkkiseltä on hyvin tyytyväinen tähän tulokseen. Kiitoksia tekijät. Minä tässä vaiheessa siirtyisin meidän haastateltavien edustajaan, ensimmäiseen Vanessa Kurri. Voisiko saada muutaman sanan puhua? Tuletko sun kanssasi? Kuitenkin he istuvat, me ehkä seistään tässä, näytään ainakin paremmin. Haastattelimme kirjaan hyvin monenlaisia, että haastattelimme, minäkin puhun siitä, vaikka itse en ollut haastattelemassa, mutta kirja on toki minunkin lapseni omalla tavallaan. Mutta kirjaan on haastateltu hyvin monenlaisia henkilöitä ja voi sanoa, että suoraan niin kuin pelkästään niin kuin ikään kuin itsensä edustajana, niin sä oot ainoa nainen. Siellä on myös muita naisia kyllä, mutta he ovat tulleet mukana siinä, kun on myöskin perheen muita jäseniä haastateltu.
Ja syy oli kauhean selvä, koska tämä kirja on nimenomaan ajateltu niin, että tämä toivottavasti on sellainen, joka monia jääkiekon harrastuksen niin kuin äärelle joutuvia, pääseviä äitejä kiinnostaisi. Tuntuu siltä, että miehet tietävät jääkiekosta jo etukäteen paljon, eivät ehkä niitä asioita, mitä junnukiekossa pitää tietää, mutta äidit ovat usein harrastaneet itsekin muuta ja jääkiekko ei ollut päällimmäisenä siinä asiassa. Teidän perheeseen jääkiekko on nimenomaan junioritasolla sinun elämäsi kannalta tullut mukaan 3 vuotta sitten. Minkälainen prosessi se oli sulle äitinä? Sä oot tietysti pikkasen poikkeuksellinen henkilö vastaamaan, mutta joka tapauksessa sä myös äitinä otit kantaa siihen, että poika lähti pelaamaan. No, tietenkin se oli ihan itsestäänselvyys, miksi ei olisi aloittanut, että pojalla oli hirveä hinku päästä jäälle itse asiassa sisarusten mukana, että siitähän se lähti, että oli talvi ja haluttiin lähteä luistelemaan, niin hänkin lainaa naapurin pojan sellaisia ensiluistimia, että halusi lähteä jäälle ja kaatui tietenkin, sitä paitsi tehtiin kardinaalimoka, oli tylpät luistimet, sitähän ei saisi tehdä, koska se tappaa jo innon. Mutta siis kaatui ja nousi ylös ja kaatui ja nousi ylös, yritti hetken aikaa ja sitten tuli niin kauhean kiukku, että se repäisi ne vaan pois päältänsä ja sitten katsottiin vaan, että liian aikaista, että aloittakoon sitten luistelun, kun on niin parempi hetki ja se oli sitten about vuoden siitä eteenpäin ja sitten se lähti luistelukouluun jotenkin luontaisesti, Jarin kanssa lähtivät luistelemaan ja pikkuhiljaa sitten siitä tuli joukkue ja sen ikäisestä koottiin joukkue. Mulle se oli ihan itsestäänselvyys, koska me ollaan notkuttu varmaan kaikki hallilla ja ollaan katsottu pelejä tyttöjen kanssa, kun mulla on tietenkin 13-10-vuotiaat tytöt, joten ne on vanhempia, niin ollaan käyty lätkämatsit ja kaikki ja se niin kuin kuuluu meidän elämää tietenkin. Et ei pelottanut mua äitinä. Ja lapset ovat kaikki harrastaneet, niin siinä mielessä ne asiat, jotka kirjassa on suhteellisen vahvasti esille, on muun muassa ruokavalio ja muutenkin tämmöinen ohjelman rakentaminen, niin ilmeisesti teidän perheessä ei ollut niin semmoinen uusi juttu. Eihän mä ole mikään pastankeittäjä vielä ollut, kun ei ole kuin ihan Jarinkaan urheiluelämää tietenkään ollut silloin, kun me ollaan aloitettu seurustelemaan, mutta pikkuhiljaa siis eihän mäkään ollut lukenut mitään oppaita tähän näin. Et musta tuntuu, että se tulee myös sellaisen vähän maalaisjärjen kautta ja siihen oppii, mutta tietenkin, että jos on annettu tällaiset eväät johonkin pakettiin, niin totta kai moni haluaa lukea sen, että mitä lapsi tarvitsee siihen. Että ehkä se ei ole kaikille välttämättä selvää, että siinä on lepoa ja siinä on oikeanlainen ravinto ja kaikki näiden suhteessa, kaikki näiden, että on tasapainossa. Mutta kyllä se tulee sieltä, mutta ei tämä kaikki ole itsekään ihan itsestään selvää, että se pikkuhiljaa sieltä tulee. Niin, on paljon myös todellakin innostuneita vanhempia ja joskus kuulee, että ovat innostuneempia jopa kuin lapset. Ja sinulla on ollut nyt ihan viimeaikainen mahdollisuus nimenomaan nähdä ja kuulla sitä vanhempien elämää, sitä miten vanhemmat siellä verkostoituvat siinä, missä lapsilla on ihan se oma maailmansa. Ja äsken viittasin siihen, että voi sanoa, että huhut kertovat, koska en ole varsinainen itse juniorijääkiekossa mukana oleva henkilö, niin huhut kertovat, että vanhemmat innostuvat joskus ehkä vähän liikaakin tai innostuvat väärällä tavalla. Minkälaisia kokemuksia sulla on sekä voi sanoa iloja että mahdollisesti vähän semmoisia sormennostatuksia siitä, miten vanhemmat ovat olleet mukana jääkiekkoharrastuksessa äidin näkökulmasta katsottuna? No mulla on siis 8-vuotias poika, joten mä en ole vielä nähnyt minkäänlaisia tällaisia lieveilmiöitä meidän Matinkylän hallilla, vaikka sekin pääsi jossain vaiheessa otsikoihin, mutta tosi hienosti. Musta tuntuu, että meilläkin esimerkiksi Jari on se, joka on niinku rauhallinen ja hän vie pojaa ja katsoo sitten peliä siinä ihan hissukseen ja mähän siinä elän. Mähän saan kiljua, koska mä oon äiti. Siis äidit kiljuu meillä ainakin ja sitten niinku pojat katsoo sinne lehtereille ja katsoo, että toi on mun äiti. Kyllä ne isät on hiljaa, että meillä äidit kiljuu, mutta ei ole mitään negatiivista sanottavaa. Mun mielestä on tosi innokkaita vanhempia ollut, että sehän vaatii sen kuskaamisen ja kannustamisen ja vitsi, meitsi lähtee eka turnaukseen viikonloppuun, mä pääsen kuortaneille. Jees. Mä ainakin odotan sitä, että meitä on monta äitiä, jotka lähtee sinne ja me tehdään siitä niinku vähän erilainen ehkä reissu kuin isillä ja pojilla on. Äitien reissu. No niin, siitä ehkä kuulemme sitten myöhemmin lisää. Mitä on, kun äidit lähtevät turnausreissulle? Eli voi olla, että elämä on erinäköistä siellä myös lapsien pelissä.
Minkälainen arvio sinulla on tällä hetkellä siitä, että kuinka kauan teidän poikanne tulee pelaamaan jääkiekkoa? Sen puheen perusteella, mitä olet käynyt hänen kanssaan. Hänhän on luetellut jo kaikki joukkueet, missä hän tulee pelaamaan. On muutama SM-liigan joukkue, jonka jälkeen sitten NHL:ssä muutama joukkue. Nämähän on hauska kuulla mutta mä en ainakaan luo mitään paineita enkä odotuksia siihen suuntaan, että mennään joka päivä kerrallaan ja katsotaan mikä into pojalla on. Ja nyt siinä on kauhean kova hinku tehdä tätä, että tännekin kun kuuli, että mä tuun, niin se oli, että jes, hän tulee luistelemaan tohon noin samaan aikaan. Mä sanoin, että no ehkä se ei onnistu ja se veti hirveät herneet nenää, kun se ei päässyt mukaan. Mutta niin kauan kuin silloin itse paloa siihen tai tekemiseen, niin totta kai tuetaan ja kannustetaan. Ja tietenkin tulee niitä hetkiä, että ei välttämättä jaksa kiinnostaa. Ja siinä sitten täytyy taas vanhempana miettiä sitä, että on se tuki ja kannustus, mutta myös se armollisuus siihen, että ei väin vängällä. Että otetaan sitten väsynyt poika hetkeksi äidin huomaa ja jatketaan taas sitten parempana päivänä. Poika on vielä suhteellisen nuori ajatellen tätä koulun omia haasteita. Mikä kasvatusperiaate teillä on, että missä järjestyksessä menee koulu ja perhe-elämä ja muut harrastukset ja jääkiekko? No totta kai, mulla oli just vanhempainvartti, kun mä tänne kiiruhdin, joten käytiin opettajan kanssa just tämä aihe läpi. Ja molemmat oltiin sitä mieltä, että puhuttiin kyllä samaa asiaa, että ensin on se läksyt ja ne tehdään heti koulun jälkeen. Mutta meilläkin Matin kylässä on koko aika yleisöluistelua mailallistaan 3 kertaa viikossa ja poika haluaisi mennä kaikkiin niihin. Plus sitten on tekniikkajää alkanut vielä, eli hänellä olisi mahdollisuus olla 7 päivää viikossa jäällä. Ja hän mielellään siis sinne se haluaa. Ja nyt mä huomaan taas, että mun ei pitänyt kauheasti tätä kuskausta nyt niin kuin arkena, jos ei ole harkkoja, niin tehdä, mutta sinnehän minä ajelen ja vien, koska se on ihan, että äitihän on pakko päästä sinne luistelemaan. Ja siellä sitten se on isojen kollien kanssa vetelemässä. Mutta jos se tykkää siitä, nyt se on fine, että tämä nyt onnistuu näin. Mutta aina ensin koulu ja kaikki muut ja sitten tulee vasta se, että sitten saa lähteä. Mutta mieluummin lähtee. Toinen vaihtoehto on pelaa pleikkaa kotona. Totta, erittäin tärkeä loppukommentti tähän. Kiitos Vanessa Kurri. Ja jotta mennään näihin todella jääkiekollisiin osiin, niin tässä vaiheessa JP on parempi, että sinä tarvitset mikrofonia ja minä vain onnittelen vielä kertaalleen kirjoittajia. No niin, Kristiina, kiitoksia. Kristiina on vanha toimittaja, se kyllä osaa nämä hommat näköjään, että olisit voinut hoitaa varmaan nämä jääkiekkoilullisetkin haastattelut ihan hyvin. Joo, tosiaan vielä omastakin puolesta tervetuloa tähän tilaisuuteen. Miksi ollaan täällä niin kuin mä oon sanonut, että tullaan hienhajun äärelle. Täällä ei kyllä tuoksu mikään, mutta siisti sali. Mutta haluttiin, että tullaan sellaiseen paikkaan, ei mennyt ihan jäähalliin, mutta semmoiseen paikkaan, jossa voi kehittyä jääkiekkoilijana ja urheilijana, ja sen takia ollaan täällä. Mut tässä vaiheessa mä kutsusin nyt tänne keskustelemaan mun kanssa Tommi Kiviahon. Onko se Tommi siellä? On. Joka on tosiaan tämän Hockeypacein toimari ja käydään vähän asioita läpi. Ja ennen kuin mennään suhun henkilökohtaisesti, niin sä voit aloittaa ihan semmoisella niin kuin virallisella, maksetulla puheenvuorolla. Kerro meille, mikä on Hockeypace. Joo, tervetuloa munkin puolesta ja onnittelut kirjoittajille. Hockeypace on perustettu 2011 ja ideana tässä oli se, että saadaan treenikeskus Suomeen. Eli yksilötaitoihin perustuva treenikeskus, jossa todellakin meillä on luistelukone tuolla teidän takana, meillä on laukaisukone tässä mun takana ja meidät varataan aikaa tänne, jotta voidaan parantaa, on sitten luistelua, laukausta tai mitä tahansa jääkiekossa tarvitaankaan. Ja matka on ollut pitkä. Suomessa aina kaikki tapahtuu hitaasti, mikään ei tapahdu nopeasti, mutta pikkuhiljaa ollaan päästy siihen, että ihmiset on oppinut ymmärtää, mitä me tehdään, missä me sijaitaan ja mitä kaikkea meiltä voi täältä saada. Eli todellakin se, että ensisijaisesti meillä yksilöt käy treenaamassa, mutta toki myös sitten myös joukkueet käy ja vietetään synttärijuhlia täällä ja firman tilaisuuksia ynnä muuta. Se on.
No niin, Tommi, sä oot myös 3 lapsen isä ja sun vaimos Laurakin on tuolla takana, joka kehuu, että hän on joutunut kans hommiin aika tavalla siinä urakassa. Niin kerro vähän, mitä he harrastavat. Joo, 2 poikaa, kummatkin pelaa jääkiekkoa ja tyttö on futiksessa maalivahti. Eli kyllä melkein toi urheilu on lähellä niin kuin oman uran jälkeenkin. Itse tulee enää höntsäytyä vaan kavereiden kanssa, mutta se, että musta se on upeaa, että he harrastaa ja tietenkin ihan kiva, että harrastaa jääkiekkoa, josta itsekin on tykännyt, mutta ei mulla ole väliä, mitä ne on voinut harrastamaan. Mutta palvelulajit mun mielestä antaa hyvää pohjaa myös elämälle. Joo. No niin, Tommi, sulla on, en muista enkä tarkistanut, kuitenkin iso määrä liigaotteluita ja sä oot päässyt pitkälle omalla urallasi. Nyt kun sulla nämä 2 poikaa harrastaa, niin onko ne sulle joku, mitä sulla jäi unelmina saavuttamatta, niin onko ne nyt sitten jatketta sille? Ei tosiaankaan ole, eli todellakaan odotukset ei ole missään nimessä korkealla. Itse asiassa vanhin poika, parikymppinen, harrastaa A-junioreissa, pelaa ihan vaan omaksi ilokseen. Tämä 14-vuotias poika, no hän nyt varmaan tässä just vanhassa puhuttiin tässä aikaisemmin tuo NHL ynnä muuta SM-liigaa, niin hän varmastikin miettii tällä hetkellä omassa päässään pidemmällekin näitä juttuja. Mutta se, että ei missään nimessä omat päätökset tekee ja nauttii pelaamisesta. Joo, sitten kun sä oot paljon pelannut pitkään, sulla on ollut iso määrä valmentajia ja Jalosen Jukka tuossa sanoi, että hänkin on ollut sun valmentaja, niin jätetään Jukka tästä laskusta nyt ulos. Niin kerro, ketä sulla on jäänyt positiivisesti valmentajista niin kuin mieleen sun oman ura-ajalta? Joo, ei missään nimessä. Musta on hienoa se, että Jukka on paikalla ja aikoinaan Ilveksessä oltiin samaan aikaan. Ja valmentajia on nähnyt tässä todellakin pitkän uran aikana paljonkin erilaisia. Vaikea laittaa sillä tavalla miettiä, ketä kaikkia olisi jäänyt, siis kaikki on omalla tavallaan jäänyt mieleen, mutta Rautakallion Pekka tulee mieleen niin kuin tämmöisenä henkilökohtaisten taitojen. Pekka oli puolustaja, itse oli hyökkääjä, mutta Pekka antoi neuvoja meille hyökkääjille siitä, että miten kannattaa pelata niitä puolustajia vastaan. Ja niin se on ainakin yksi, mikä on jäänyt. Toinen, mikä oli Ässissä aikoinaan, niin Aurinkokuningas Tamminen niin taas toi sitä semmoista itseluottamusta siihen, että mentiin vaikka läpi seinän hänen aikanaan. Eli todellakin se, että tehtiin duunia ja todellakin kova linkistä. No niin, sitten niitä valmentajia, josta sä et välttämättä niin positiivisia kommentteja anna, niin niitä mä en kysy sulta. Että kiitos Tommi tästä ja kiva kun saatiin tulla tähän paikkaan. Kiitos. Ja menestystä teille täällä bisneksen näkökulmasta. Joo, meillä oli tänään etukäteen jo teille ohjelmaakin laitettu ja valitettavasti toi Koivun Jukka joutui jäämään pois ja Jukkahan on tuossa kirjassa kertonut siitä, miten heidän perheestä tuli 2 NHL-kapteenia ja siinä on ihan muutama mielenkiintoista tarinaa siitä, miten tämä prosessi meni ja miten Mikko sitten kehittyi siinä kuitenkin ton tason pelimieheksi, vaikka oli Sakua laajattomampi varmaan siinä alkuvaiheessa. Mutta se, että Jukka ei päässyt ja meillä Neka on ollut vähän toipumislomalla, mutta Neka saatiin tänne tilaisuuteen. Hän on myös tuossa kirjassa haastateltu ja Neka on kertonut siinä omia tarinoitaan. Niitä oli vähän enemmänkin, mutta toi Kristiina karsi niistä osan pois, mutta kertaan niistä sitten uudestaan jo tulevissa kirjoissa. Mutta tuutko sä Neka tähän kanssa seisomaan, niin muutama kysymys sulle. Nekan kaikki tuntee ja Neka on saanut huoltajan työstää erilaisia kunniamainintojakin ja Neka on sellainen henkilö, joka on ollut Jääkiekkoliiton Pohjola-leirillä. Kuinka monta vuotta se oli? No varmaan 30 vähän päällä, mä en ihan tarkkaan tiedä sitä. Joo. Eli 30 vuotta Pohjola-leirillä tarkoittaa sitä, että aika moni maajoukkuepelaaja ja moni muukin pelaaja on mennyt siinä Nekan käsien läpi. Kerro meille vähän siitä, että minkälaisia kokemuksia sulla on sieltä Pohjola-leirin maailmasta, jossa tulee semmoisia nuoria poikia, joilla on hirveästi unelmia ja
kuvittelevat ehkä jo olevansa aika pitkällä, kun pääsevät siihen vaiheeseen. Ja sekin on jo saavutus tämän päivän jääkiekossa päästä sinne leirille. Niin miten sä henkilökohtaisesti, kun siellä niiden kanssa pyörit käytännön tasolla ja sun ei tarvitse olla valmentajan roolissa, niin minkälaisia viestejä sä heille kerrot ja mikä on se niin kuin teidän vuorovaikutus? No, meillä on siellä niin, että mä ajattelen aina niin, että ne pystyisivät ja pärjäisivät siellä elämässään ja leirillä hyvin. Ja sen vuoksi mä panen vähän kuria ja tällaista, että niillähän ei ole semmoista kuria, että kun sieltä tulee Lapin pojat, niin nähän ei tiedä mistään, ne on heti kaikki ojennuksessa. Ja sitten kun tulee Hämeen pojat, niin nämä ei ole mitkään ojennuksessa. Ja niin niille pitää sitten sanoa yhteisiä sääntöjä ja lakeja. Ja se on tosi hyvin mennyt, vaikka se ei nyt sillä lailla pidetäkään sitä hallinnassa sitä juttua, niin kyllä se ihan hyvin on mennyt siellä, että Hämeen pojatkin on pystyneet, ja ihan sama kuin helsinkiläiset, ne on ihan myöskin vähän tämmöisiä villejä. Kun sulla oli tosiaan 30 vuotta, kun sä oot ollut siellä mukana, niin miten nuoriso on muuttunut sinä aikana? No, se on muuttunut hirveästi. Se on muuttunut sillä tavalla, että nehän ei ollut kiekkoilija ollenkaan ne, jotka tuli sinne aluksi, mutta tämä loppupäähän on niin paljon saanut kaikkea tietoa täällä siviilissä ja täällä, ja niillä on tullut harjoituksia enemmän. Mutta mä en ole ihan varma, tuliko sieltä kiekkoilijoita enempää, mutta kuitenkin nämä on niin kuin oppineet sellaiseen tekemään töitä ja antamaan ja ottamaan, ja ne on niin kuin enemmän pelimiehiä kuin mitä oli silloin ennen vanhaa. Joo, sitten tosiaan kun Nekahan tunnetaan muutaman huippupelaajan tämmöisenä henkilökohtaisena huoltajana, josta hän tuossa kirjassakin jonkun verran kertonut, eli Selänteen Teemu ja Lehtisen Jere, niin heidätkin sä oot tuntenut aika pitkään, niin minkälaisia viikareita nämä molemmat oli? No, nämä oli tosi mukavia kavereita. Teemuhan oli sellainen, joka oikeastaan ei välittänyt mistään mitään. Ja se oli kumminkin sellainen niin kuin salaa, se seurasi ja tarttui asioihin ja kyseli aina kaiken näköistä, että kukas toi on, aha se on Holikki, joo selvä, no niin, ja hän kyseli kaikista kavereista ja ihan sama kuin Jerehän ei paljon kysellytkään, se teki töitä ja kummastakin tuli tosi hyviä kavereita. Ehkä siitä, kun Jere oli sellainen, sehän ei ole kovin sellainen mallikas jätkä noin ulkoisesti, että se on vähän niin kuin jyrän alle jäänyt. Ja Teemu on taas tällainen komeampi kaveri, niin se oli niin kuin ymmärrettävää ja voinut ajatella siitä, että mitä siitä seuraa. Siitähän seuraa se, että esimerkiksi siellä NRissä, kun ne pelailee, niin Teemuhan on suosiossa ja toinen ehkä ei ole niin suosiossa ainakaan tänne ulospäin. Mutta ne on kummatkin tosi hyviä tyyppejä. Ne on ihan tosi hienoja jätkiä. Niitä on monta muutakin. Kerropas joku oikein kiva tarina, mitä sulle tulee mieleen, minkä voit kertoa tässä Pohjola-leiriltä esimerkiksi. No niin, Nekahan on ollut myös KHL:ssä huoltajana ja nyt kun puhuttiin noista jyrän alle jääneistä, niin siellä KHL:ssä niitä riittää. Minkälainen kokemus sulla siitä oli? Se oli jääkiekkoillisesti hieno kokemus. Se oli tosi hieno matka. Ja, mutta siellä oli se, että mehän mentiin niinku niille tavallaan sitä huoltoa ja kaikkea vastaan, koska ei ne halunnut meitä sinne, mutta mehän mentiin sinne ja kunnes se sinne matkalla alkoi muotoutua sitten se
kuka täällä on mitäkin. Ja mä esimerkiksi käyttäydyin hyvin normaalisti ja neutraalisti niitä kohtaan. Ja siellä oli kaikennäköisiä juttuja, siellä ei koneet toiminut ja hän ei osannut käyttää kuin yhtä konetta. Ja mä sitten käyttelin näitä muita koneita. Ja, se oli vähän semmoinen extreme matka, ettei sitä oikein tiennyt itsekään, mitä tässä tehdään. Ja ehkä me tiedettiin, mutta he eivät tienneet. Ja se oli aika hieno pätkä elämässä sekin. Joo, koska Summasen Rami oli silloin valmentaja, niin mä en kysy, että mitä siellä kivoja tarinoita tapahtui ympärillä. Mutta kiitoksia Neka siitä, kun saatiin sua haastatella ja tuohon kirjaan myöskin. Ja nyt me jatketaan sitten Jalosen Jukka ei ole tänne kutsuttu nuorten maajoukkueen valmentajana, eikä ole kutsuttu KHL-valmentajana, vaan ihan riihimäkeläisenä kundina kertoo, miten Riihimäeltä päästään jääkiekossa eteenpäin, vaikka onko sä syntynyt Hyvinkäällä vai missä sä olit? En muista sitä sun historiaa tarkkaan, mutta sä oot nyt kuitenkin asunut Riihimäellä aika pitkään ja sunkin lapset on lajia harrastanut ja taitaa harrastaa vieläkin, niin kerro vähän siitä puolesta lisää. Joo, Riihimäellä on syntynyt ja vieläkin asustellaan siellä. Ja Riihimäki, niin kuin hyvin tiedätte, niin pieni kaupunki ja aika vähän sieltä on vuosien saatossa edes liigapelaajia tullut, mutta paljon on kyllä pelaajia. Tällä hetkelläkin junnupelaajia, niin poikia kuin tyttöjäkin, että siellä on aktiivista toimintaa. Ja tietenkin omien poikien kautta sitten, kun 2001 pitkän reissun jälkeen muutettiin Riihimäelle tavallaan takaisin, niin pojat alkoi kautta jatko pelaamista sitten siellä. Vanhin on nyt 21 ja nuorempi 19 ja vanhempi pelaa harrastusmielessä tuossa Hyvinkäällä kolmodivarin joukkueessa ja nuorempi enemmän tosissaan HPK A-junnuissa. Ja sitä toimintaa sitten kun seurasi, niin kyllä se kun itsekin valmentaja olin ja olen edelleenkin, niin tietenkin sitä aina haluaisi, että ne joukkueet, missä oma lapsi on, niin se toiminta olisi päivittäin laadukasta, se arkisia, mitä siellä tehdään, että siinä on joku järki ja tolkku. Ja nuorempi poika sitten pääsi tietenkin tuuristaan, kun on syntynyt vuonna 1996, niin pääsi semmoiseen ikäluokkaan Riihimäellä, jossa oli niin kuin hyvä valmennus. Ja siellä tehtiin hyviä asioita heti alusta asti ja 6 tai 7 kaveria pelaa edelleenkin niin kuin joko A-junnon SM-liigassa tai SM-liigassa. Ja se on musta aika hyvä suoritus niin kuin noin pienen kylän yhdestä ikäluokasta ja se ei ole niin kuin kiinni siitä ikäluokasta, vaan siitä, mitä niiden kanssa tehtiin. Ja siitä iso kiitos niin kuin niille nimenomaan valmennus- tai johtoryhmälle voisi sanoa näin. Se oli innokasta porukkaa ja hyvä vanhempien ryhmä siinä taustalla ja siinä oli joku järki heti alusta asti mukana, että näin kävi. Mä voisin tästä jatkaa vielä vähän siis siihen, ehkä meni vähän rönsyille, mutta että kun 2 poikaa tosiaan itsellä on ja miten sit pystyy niinku arvioimaan, ehkä sä olet kysynytkin tätä johonkin tähän viittaavaan, mutta että pystyykö arvioimaan niinku lahjakkuutta ja milloin niinku pystyy, niin vaikka mäkin olen ammattilainen, niin erittäin vaikea kyllä arvioida vähän yli 10-vuotiaasta, että kenestä niinku tulee tai kenestä niinku ei tule tai kenestä voi tulla, kenestä ei varmaan tule. Mä muistan, kun multa kysyttiin joskus, ne oli varmaan pojat silloin 10 ja 12. Joku kysyi, että tuleeko, tai ehkä vähän vanhempiakin jopa, mutta tuleeko sun pois niinku pelureita? Niin mä sanoin, että ehkä vanhemmalla voisi olla niinku pikkusen saumaa, mutta nuoremmalla nyt ei ainakaan hirveästi tunnu olevan, että kun ei ole niin hirveästi virtaa ja intoa. Ja nyt on niinku mennyt ihan päälailleen niinku asiat tässä vuosien saatossa. Ja se johtuu paljon siitä, että eihän me voida mitenkään tietää, että kuinka innokas joku on se tyttö tai poika, niin on sitten 16-17-vuotiaana, mitä se on 8-vuotiaana niin kurreillaan tai meillä silloin 10-12-vuotiaana. Me voidaan tietää mitenkään sitä, mihin suuntaan se muuttuu. Ja meillä nuorempista oli pari semmoista vuotta tuossa, että tuli paljon loukkaantumisia, oli kaiken näköisiä juttuja, että se pari vuotta ei paljon pelannut, mutta kun pisti itsensä kuntoon ja oppi vähän pitää itsestään huolta ja sitten alkoi vähän kasvaa niin kuin urheilija. Jotenkin sen ansiosta varmaan sitten niin kuin joku lamppu syttyi
ei kenenkään muun ansiosta, vaan ihan itse oivalsi ja alkoi harjoitella enemmän ja on päässyt niin kuin eteenpäin tietylle tasolle, mutta että ei pysty kyllä kovin moni sanomaan, että 12-vuotias tulee tai ei tule. Tai sitten täytyy aika medio olla. Että totta kai on semmoisiakin lahjakkuuksia, joista varmaan näkee, että nyt on niin kuin todella hyvät eväät. Mutta kun korvien välissä yleensä ratkaisee aina nuo asiat, niin sitä ei pysty siinä vaiheessa vielä kukaan niin kuin sanomaan, että mikä se tulee olemaan sit se motivaatio vähän vanhempana ja innokkuus. Nekalla olisi varmaan monta tarinaa siitä, että kun valitaan Pohjola-leirin All-Starsiin 15-vuotiaana, niin kuinka moni kaveri pelaa sitten ylipäätään SM-liigassakin, niin niitäkin rupeaa aika vähän olemaan, puhumattakaan jossain maajoukkueessa tai muuta. Että se muutos on aika huikea siinä muutaman vuoden aikana. Hyvä. Sitten jos mietitään erotuomaritoimintaa ja säkin oot, mäkin olen entisessä ammatissa joutunut vähän joskus toruun sua tuosta erotuomareiden moittimisesta, niin sun kuitenkin toinen poikaseksi vai onko vieläkin erotuomarina, vai ainakin kokeillut sitä? Minkälainen kokemus sulla siitä on? No, tuo vanhempi poika toimi tuomarina jonkun aikaa tuossa pelaamisen ohessa ja tykkäsi siitä hommasta, mutta mun on kyllä vaikea sanoa minkä takia se loppui. Se meni pari vuoteen viheltänyt enää, mutta teki sitä kyllä ihan innokkaasti 2-3 vuoden ajan, aika nuorena aloitti ja jostain syystä sitten vaan jäi. Mutta tietenkin sitten, että sitten kun on tuomarit tullut moitittua joskus enemmän, joskus vähemmän, koska tunne, niin kuin kaikki tietää, niin tunnehan vie järkeä. Niin meillä vanhemmilla siellä katsomassa kuin coachilla välilaitiossa, niin ei aina ne kommentit niin viisaita ole, mutta ehkä sitten sen jälkeen vähän, kun oman pojan muutamia pelejä niin kuin tuomarina, että miten hän tuomitsi, katseli ja seurasi, niin sitten vähän ehkä itsekin vähän järkevöityi sitten. Ei välttämättä täysin vieläkin voi tulla ylilyöntiä jatkossa, mutta joku idea siitä, että miten tuomareiden kanssa pitää toimia ja miten heitä pitää käsitellä ja että yhdessä kuitenkin näitä hommia tehdään. Joo, muistelen mitä mä oon susta jotain lukenut joskus niin sun edesmennyt isäshän, oliko hän aika voimakkaasti kans mukana tukemassa sua tässä jääkiekkotoiminnassa vai onko mä ihan väärässä? Onko se mielikuva? No varmaan vähän sekä, että isä oli yleisurheiluvalmentaja, että mäkin yleisurheilin 5-16-vuotiaaksi asti ja hän coachasi niin paikallisia Riihimäen Kiskon junnuja sit niin sillä sektorilla. Mutta kyllä niin lätkän suhteen ihan vaan niin mun mielestä hyvä vanhempi, eli kuljetti, kuskasi ja yritti kannustaa. Sitten semmoinen detalji, jonka muistan kanssa lukeneeni jostain, niin oliko niin, kun täytit 50, niin sulle yllättäen tuotiin leikekirja sun urastas. Pitääkö tämä paikkansa? Vai onko mä nyt lukenut jonkun muun haastattelun? Joo, siis yllättäen tuotiin leikekirja. Mä tiesin, että äiti on kerännyt jotain niin kuin leikkeitä jo siitä, kun mä olin pikkupoika. Jotain mä olin aikanaan nähnytkin varmasti, mutta sitten tuli semmoinen vähän isompi kirja, johon sitten oli koottu kaikki, mitä hän oli kerännyt ja me löytänyt ja muuta. Et se oli ihan mieluinen yllätys. Se oli kuitenkin ensimmäistä varmaan, kun mä olin alle 10-vuotias tai niillä nurkilta ehkä alkanut yleisurheiluura ja sitten lätkää kuitenkin paikallisessa Riihimäen palloiluissa tuli pelattua pikkupojasta asti, niin sieltäkin jotain oli kuvia ja juttuja, niin olihan niitä kiva katsella näin jälkeenpäin. Joo, oikeastaan totesin tämän sen takia, kun itsekin olen kerännyt aikanaan siellä, kun alkoi tämä kiekkotouhu, niin leikekirjaa, vaikka siellä välillä on ollut vähän negatiivisiakin juttuja, niin niitä on kuitenkin aika kiva sitten myöhemmin katsella joskus aina ja siinä mielessä kannustaa jokaista, joka sille tälle jääkiekkoilijauralle lähtee, niin kerää sitä materiaalia ja siitä voi löytyä paljon sitten elämään muistoja, jotka harmittaa, jos ei niitä ole tullut keränneeksi. Mut kiitoksia Jukka, mun listassani ei tainnut sulle olla. No vielä kysyisin tämän lopuksi, että... Ja mulla on sitten vielä. Okei, no niin. Kerro vielä, mitä sun mielestä hyvä juniorivalmentaja, mitä siltä odotetaan ja minkälainen sen pitää olla toimintatavoite? No hyvä juniorivalmentaja on vaativa, pitää tietynlaisen kuri, on silleen jämäkkä, että saa sen ryhmän toimimaan yhdessä. Reilu ja oikeudenmukainen, eli kohtelee kaikkia niin kuin samanarvoisina.
riippumatta siitä, onko se joku ykköskentän tai joku kolmoskentän pelaaja, koska sekin näinhän se vaan on. Mutta oikeudenmukaisesti jakaa peliaikaa ja vastuuta. Ja sitten tietenkin, että olisi kiinnostunut, jos se vaan mahdollistaa niistä pojista muuten kuin pelkästään pelaajina, että pyrkisi kehittämään niitä. Tietenkin ensisijaisesti totta kai valmentajana jääkiekkoilullisesti, mutta myöskin ihmisenä, että ne oppisi käyttäytyä, toimii ryhmässä ja ottaa muut huomioon ja tekee aina parhaansa. Et se on se juttu, mitä itsekin olen yrittänyt omilta pojilta vaatia. Oikeastaan ainoa asia, että ne yrittäisi. Vaikka vaikea on mitään muuta vaatia, kun sitä, että pistää kaiken peliä aina kun pelaaja. Eikä se aina ihan niin onnistunut, että joskus vähän jompikumpi siellä vähän laiskotteli ja silloin se harmitti itse. Ei se, että tuleeko jotain tehopisteitä tai häviksi tai voittaako joukkueen, vaan se, että näkee, että nyt oma poika ei vedä ihan täysillä. Niin se sai välillä itselle pahan mielen aikaiseksi. Se voi olla, että sitten se näkyy taas sitten lapsiin, vaikka ei mitään sanokaan, niin ehkä ne näkee ilmeistä, että faija ei ole nyt kovin tyytyväinen, että jostain syystä. Että sitten pitäisi taas kommunikoida asioista, että miten ja miksi tämä näin menee, mutta että se on semmoinen asia, mitä valmentajan pitäisi yrittää vaatia ja opettaa. Eli yrittämistä loppuun asti, niin kuin elämässä ylipäätään. Kiitos. Nyt mä löysin selityksen omalle toiminnallenikin silloin aikanaan valmentajana. Kristiinalla on. Tähän yhteenvedoksi tavallaan toivoisin, Eka, tuutko mukaan tähän 3 joukkoon. Tämä kirjaprojekti, sen lisäksi, että tässä tietysti keskityttiin nimenomaan tämän juniorijääkiekkoilun näkökulmaan sillä lailla, kun kirjailijat valitsivat, niin rinnalla meikäkin luki joitakinkin niin näitä jääkiekkoilijoiden muistelmia tai kertomuksia heidän omasta urastaan. Ja silloin tietysti puhutaan näistä mestareiden mestareista. Näyttää siltä, että tavallista on, että mestarit ovat hyvin varhaisessa vaiheessa nimenomaan harrastaneet erittäin monipuolisesti urheilua. Samalla tämän kirjan yhteydessä on tullut ilmi äideiltä se, että minkälainen rumba on ihan pienestä pitäen hallille kotiin, kouluun välillä, hallille kotiin. Mitä te 3 herraa, jotka kaikki olette nähneet jääkiekkoilua pienestä pojasta olleet siinä mukana, annatte juniorin jääkiekkoilulle yhden kehittämisehdotuksen, jotta se kehittyy sillä lailla, että meille tulee lisää näitä selänteitä ja muita korkeita ja hienoja nimiä tuonne maailmalle jääkiekkoilijoina? Mitä junnukiekoissa tehdään seuraavaksi vielä paremmin? Joo, tietysti täytyy muistaa, että ajat muuttuu, koska itse harrastin 3 lajia silloin nuorena, niin olisi helppo sanoa, että harrastetaan monipuolisesti. Näin se on edelleenkin, mutta on vähän vaikeampaa kuin silloin ennen vanhaa, niin tänä päivänä harrastaa niitä kaikkia määrätietoisesti eteenpäin. Mutta kyllä mä silti sanoisin, että jokaisella jääkiekkoilijalla pitäisi olla jollakin tavalla joku, vähintään 1 tukilaji mahdollisimman pitkään. Mikä se sitten on, niin se on sitten jokaisen oma valinta. No, tietenkin asioita olisi monia tuossa, mutta semmoinen, johon tavallaan varmaan jokainen on sitten kyse pelaajasta tai valmentajasta tai huoltajasta tai vanhemmasta, niin voisi vaikuttaa, että jokainen tykönensä niin yrittäisi hoitaa se oma roolinsa niin hyvin kuin pystyy. Ja sitten luottaisi niihin muihin, että ne myöskin hoitaa ne omat roolinsa. Eli ei lähtisi sörkkimään niin hirveästi muiden tonteille. Että mä hoidan oman juttuni ja muut hoitaa omansa, silloin homma toimii hyvin lähtökohtaisesti. Hyvä. Joo, ja näinhän se on. Ja se kuri ja järjestys ja tällainen tekemisen aitous ja tekeminen, niin se pitää olla niin kuin kädessä ja jaloissa. Ja mä myöskin tartun tuohon, näiden pitää olla joku oheislaji, mitä myöskin käyttää. Ei tässä muita. No niin, kiitoksia teille ja jatketaan vielä hetken aikaa. Tosiaan niin kuin ohjelmassa luki, tänään on tänne kutsuttu kaikki nämä, jotka julkisesti hakee Jääkiekkoliiton puheenjohtajan paikkaa. Oliko niitä nyt 7 sitten julkisessa haussa ja salaa hakee sitten vielä joku määrä ja niin tosiaan mä kaikkien kanssa on kyllä keskustellut ja 4 sattui yllättäen yhtä aikaa ulkomaanmatka ja tietysti kun kiireisiä miehiä ja muitakin syitä tuli tässä viimeinen vielä tänä aamuna, että me ei saatu kuin Soinin Pekka tänne paikalle ja ilmeisesti Pekka on niin ylivoimainen hakija, että muut luovutti jo tässä vaiheessa.
Ja tietysti valtuustohan sen päättää, ja Saarela Jarmo taitaa olla ainoa valtuutettu, vai oliko Salmisen Jari on täällä tässä hakuryhmässäkin vielä kaiken lisäksi, eli istuu tämän asian päällä aika vahvasti, mutta harmi, ettei saatu nyt enempää, mutta Pekka mä kutsun tänne eteen, ja juniorijääkiekko on kuitenkin iso ja tärkeä asia Jääkiekkoliitossa, ja itse kun on Jääkiekkoliiton puheenjohtajan kanssa aika pitkään toiminut, niin aika hyvin tiedän, mitä puheenjohtajalta vaaditaan ja edellytetään, ja siinä on tietysti monia ominaisuuksia, ja toista Kummolaa ei ole vielä syntynyt niin tuskin syntyykään tähän maahan, eli puheenjohtajan pitää olla erinäköinen ja erilaisia asioita tehdä eri tavalla varmasti, joitakin voi tehdä samallakin tavalla, mutta juniorijääkiekko, niin kuin aluksi totesin, on mulle henkilökohtaisesti tärkeä asia, ja nyt mä tosiaan kysyisinkin tässä Pekalta ensiksi, että mikä sun suhteessa on juniorijääkiekko? No se on ihan päivittäin, että mulla on 2 poikaa, 3 vanhoja jo maailmalla ja ei koskaan pelannut jääkiekkoa, pelannut tennistä ja golfia, mutta sitten on 12-vuotias ja 8-vuotias. Ja 12-vuotias on tuolla Blues junioreissa ja tänään on treenit ja huomenna on treenit ja eilen oli treenit ja sitten toinen on Grankula IFK:ssa 8-vuotias. Tämä 12-vuotias on hyvin kilpailullinen ja pelaa siinä oma ikäluokkansa tuolla huippuryhmässä ja vaatii paljon aikaa, että mitä hänestä sitten tulee, niin aika näyttää. Oma motiivi on todella kova, että sillä määrällä mitä hän tekee, motiivin pitää olla todella kova, että ei lähde siitä, että vanhemmat pakottaa tai vie hallille. Että toinen harrastaa kuorolaulua ja jääkiekkoa ja se on hieno yhdistelmä sekin, että hän on enempi harrastaja ja hän on Grankula IFK:ssa, joka on toinen hieno seura tällä alueella. Että kyllä se, niin kuin tänään tapasin Aamulehden huippukiekkoilija ja Sam Bergenheimi ja hän on tuolta Kiekko Espoosta myöskin kotoisin, niin muisteli omaa nuoruuttaan. Niin jokainen huippukiekkoilija hän on ollut joskus nuori kiekkoilija ja tietysti se iso työ kaikilla, jotka on nuorisokiekon parissa, niin on tunnistaa ne lahjakkuudet ja ne, niin kuin Jukka sanoi, jolla myöskin se pää kestää sen aika kovan koulun käynnin yhdistämisen ja kovan valmennuksen, niin kuin, jotta pääsee sinne huipulle. Ja sitten pitää muistaa, että valtaosastahan tulee vain on väärä sana, mutta että valtaosasta tulee hyviä harrastajia ja jääkiekkoyhteisön jäseniä, katsojia ja ehkä sitten muihin tehtäviin, mutta kyllä se kaikki lähtee sieltä kiekon kiinnostavuudessa sitten. Mä niin kuin aina ehkä vähän niin kuin itse harmitellut sitä, että tehdään niin kuin semmoinen ikään kuin vähän jako huippukiekon ja junnukiekon ja harrastamisen välillä. Kyllä ne on kaikki suomalaista kiekkokulttuuria ja tarvitaan junnuja ja tarvitaan harrastajia, jotta syntyy huippukiekkoa ja huippukiekon menestystä ruokkia. Kyllä tämä on semmoinen niin kuin yhtälö, jossa kaikki vaikuttaa kaikkiin, mutta meidän perheen viikonloput on jäähalleilla ja kuljetuksissa, että tiedän miltä se tuntee. Voin sanoa, että tämä kirja on todella tarpeeseen. Tai aion suositella sitä kyllä kaikille, joilla on omia lapsia, että oppii olemaan myöskin vähän fiksumpi vanhempi ja fiksummin siellä hallilla varmaan moni myöskin. Joo, tosiaan Pekkahan hakee sellaista hommaa, jossa on hirveä määrä töitä ja aika toistaiseksi sitten ei makseta mitään, että se on niinku huono työpaikka siinä mielessä, mutta ilmeisesti sä oot sen itsellesi tehnyt selväksi, että sulla on aikaa panostaa siihen. Miten sä oot ajatellut sitä, niinku, on tietysti hieno puheenjohtajana valita uusia päävalmentajia, olla median loisteessa, mutta sitten kun pitäisi olla ikisissä halleissa, sulla on sitä kokemusta, että miten sä niinku sitä hommaa puheenjohtajana veisit eteenpäin, huomioon tietysti juniorijääkiekkokin, ja mitä sä muuttaisit tässä juniorijääkiekossa ehkä, kun tässä on kuitenkin aina on rahaa ja tämmöiset asiat esiin. Nyt tuli vaikeita kysymyksiä, täällä on toimittaja paikalla, niin pitää olla kieli keskellä suuta, että vielä ei ole tietysti valittu mihinkään ja näin sivusta tai läheltä, mutta ei ytimestä, niin ehkä liikaa kannata lähteä antaa ohjeita sille,
mitä pitäisi tehdä. Ehkä se mun teema on ollut se, että pitää katsoa jääkiekkoa kokonaisuutena, jossa on huippukiekko ja junnukiekko ja kaikki pelaajapolut siinä välissä ja koulun. Ja jos katsoo, niin kun lähdetään sitten näihin Jukka tietää tarkkaan, sitten kun lähdetään C-junnusta ylöspäin ja puhutaan huippukiekosta, niin kyllä koulun ja kiekon yhdistäminen on todella haastava tehtävä. Tuo Matinkylän hallillakin, kun katsoo Kärppien bussia sunnuntai-iltana kello 8, kun se lähtee ajamaan Ouluun, ABC:llä syödään evät jossain vaiheessa, 2 ollaan Oulussa ja 7 herätään, 8 pitäisi olla koulussa, niin kyllä se on aika kova niin kuin rääkky näille nuorille pelaajille. Et ehkä se mun keskeinen teema, kun katsoo vähän sivusta jääkiekkoa, niin tuntuu, että liian harvoin puhutaan jääkiekon kokonaisuudesta. Puhutaan maajoukkueesta, puhutaan liigasta, puhutaan mestiksestä. Aika harvoin puhutaan junnukiekosta noin yleisellä tasolla. Et mitä itse haluaa, jos tulee valituksi, niin puheenjohtajana tehdä, niin on rakentaa suomalaisen jääkiekon kokonaisuutta, jossa kaikki miettii kehittämistä yhdessä ja yhteisen päämäärän eteen, on se sitten huippukiekko, junnukiekko, naiskiekko ja niin edelleen. Ehkä vielä yksi, että niin kun tietysti Helsingin alueen junioritoiminnan ja seuratoiminnan aika hyvin tuntee, mutta tietysti sitten Jääkiekkoliiton puheenjohtajan tehtävä on johtaa koko Suomen jääkiekkoa. Totta kai tunnen aika paljon ja on tavannut sitten nyt jo näitä muidenkin alueiden ihmisiä, niin totta kai tärkeä tehtävä on. Siihen mulla on ensi vuonna vähän enemmän aikaa, niin myöskin lähteä tuonne kentälle ja kuuntelemaan. Mä oon luonteeltani niin kuin johtajana ollut sellainen, että mielellään kuuntelee ensin kun antaa ohjeita. Siitä on usein hyötyä. Joo, Kristiina näyttelee tuolla vähän kellosta, että pian pitäisi lopettaa, mutta kun mä olin valmistautunut 7 ehdokasta haastattelemaan, niin mä tein sen nyt sun kanssa. Sen verran, kun sä olit Hesarin toimari, niin kuitenkin mekin on puhuttu tuosta väkivalta-asiasta tuolla kulisseissa sinä aikana. Miten sä itse koet semmoisen kysymyksen tämän jääkiekon ympärillä, kun se kuitenkin jatkuvasti on tässä agendalla? Jääkiekon tietysti sanotaan, että mennyt hyvään suuntaan, mutta te tiedätte kaikki, että joskus haasteena on maine. Ja jääkiekko on vauhdikas peli, se on fyysinen peli ja se pitää ehdottomasti olla sitä. Mutta silloin kun lähdetään puhumaan tarkoituksenmukaisesta väkivallasta, jota niitäkin on tapahtunut, niin se ei mun mielestä kuulu jääkiekkoon. Mä tiedän ja olen nähnyt ja tässä puhuttiinkin siitä, että kyllä tuolla voi kaukalossa tunteet kuumentua, se on ihan normaalia ja sekin kuuluu peliin. Mutta sitten se kynnys tavallaan siihen, että se alkaa mennä sitten sille puolelle, että vähintään tämän niin kuin yhteisön ulkopuolista puhuu väkivallasta, niin se on huono tälle lajille. Et meidän pitää muistaa, me ollaan kaikki täällä niin kuin kiekko-uskovaisia tässä niin kuin lajin ytimessä. Ja tämmöisiä asioita pitää pystyä peilaamaan myöskin niiden näkökulmasta, jotka ei ole tässä jääkiekon ytimessä, että miltä ne kuulostaa tai miltä ne tuntuu. Vauhdikas, fyysinen laji ja ehdottomasti pitää olla sitä, mutta väkivalta ei kuulu mihinkään urheiluun, jos puhutaan väkivallasta, ei jääkiekkoon. Kiitoksia Pekka, kun tuli paikalle. Arvostamme sitä suuresti ja menestystä prosessiin ja kiitoksia. Ja Kristiina varmaan käyttää vielä tässä sitten mainospuheenvuoron meidän kirjan osalta. Mutta kiitos kaikille omasta puolestani, jotka tulitte haastateltavat ja tietysti muutkin, mutta Kristiina close. Kiitos. Näin oli tarkoitus. Eli teillä on kirjoja siellä. Toivottavasti otatte mukaan. Se on lahja meiltä 3. Ja sikäli kun kirja kiinnostaa siinä mielessä enemmän, että olette jonkun seuran edustaja tai ryhmän edustaja, haluaisitte tilata kirjaa myös heille. Ottakaa yhteyttä Hanna Kölhiin tässä tilaisuudessa. Hänellä on siihen olemassa ohjeet ja osviitat. Ja kirjasta löytyy muutenkin osoitteet, johon voitte olla yhteydessä, josta kirjaa on helppoa saada. Se, että sen verran vielä sanon, että kirja tehtiin tietoisesti omakustanteena sen takia, että tämän nimenomaan kohderyhmä
Te tunnette sen, te tiedätte missä ne on. Eivät välttämättä ihmisiä, jotka kiertelevät eri kirjakauppoja ja muita. Me tulemme lähestymään nimenomaan suoraan seuroja, suoraan niitä ihmisiä, joille me olemme ajatelleet, että tämä kirja joita se parhaiten palvelee. Paljon kiitoksia tästä tilaisuudesta. Siellä on vielä kahvia ja virvokkeita ja ennen kaikkea nettisivut on hyvä paikka katsoa, mitä tämän kirjan ympärillä tapahtuu. Jääkiekkokirja.net, sieltä löytyy tarvittavasti jatkossakin päivitettyä tietoa. Kiitos oikein paljon ja juttelua lisää vaan meidän kaikkien kanssa ja kiitos teille. Kiitos.